Valmis. Yksi. 2. Aja. Lähtö hyväksytään. Hyvin avaa numero 3 Hurja Aapeli. Se suuntaa johtopaikalle laukalla 11, Vette laukalla 6, Suinpilkeä. Kärjestä laukkaa numero 3 Hurja Aapeli, näin yksi Männistön Arvoperi johtopaikan laukalla 15 Mieto ja lyhyt laukka numero 8 Taajan Tiina. Yksi Männistön Arvo johdossa ja uudemman kerran laukkaa lähtösuoralla 11 Vette. Hurja Aapeli tulee ravilla ja sijalla 2. Sitten hieman rakoa se sartaa tulee numero 2 Visanteri, jälleen laukkaa numero 6 Suinpilke. Kärjestä laukkaa numero 1 Männistön Arvo. Näin johtopaikka tippuu jälleen numerolle 3 Hurja Aapeli. Männistön Arvo on puolestaan nyt johtavan perässä. Kulkee ravia. Sitten tulee rakoa 20 metriä. Se sarataan 2 Visanteri, toista rataa 4 Resman ja kolmatta eteenpäin numero 13 Viba. Puolikkaan väliaika on 39,5. Viba on vauhdissa, nousee kolmanneksi. Hylätään 6 Suinpilke, liiat laukat. Neljäntenä tulee toista rataa pitkin ravaava 4 Resman, sisarataa 2 Visanteri, tämän kantaan 10 Hovingatar. Seuraavana tulee toista rataa 7 TM Kensu, takaa lähtee 3-9 Pakkasukko, toista rataa 5 Apassin Reeta, sisarataa 8 Taajantiina, rakoa 11 Vette, joka on kärkeä perässä yli 50 metriä. Botnia Horsepower lähdön tuo kohti etusuoraan numero 3 Hurja Aapeli, mittarakoa numero 1 Männistön Arvo, tämän perään laskeutuu numero 13 Viba, kolmatta jyrää edelleen 9 Pakkasukko, tälle vastaa toisella numero 4 Resman ja etusuoran auetessa numero 1 Männistön Arvo nousee toiselle ilman vetoapua, kärjessä 3 Hurja Aapeli kellottaa kierroksen 38.0. Männistön Arvon kantaan toiseen ulos nousee numero 13 Viba, kolmatta jatkaa 9 Pakkasukko, sisarataa tulee 2 Visanteri, toista rataa nyt kolmantena 4 Resman, neljäntenä 10 Hovingatar, sisarataa etenee kolmantena 8 Taajan Tiina. Tässä on pääjoukko, sitten hieman rakoa toista rataa numero 7 TM Kensu, sisarataa 5 Apassin Reeta, kolmatta koettaa 11 Vette, mutta kiinni kurottava kärkeen edelleen yli 30 metriä. Etukaarteesta viimeiselle takasuoralle ja 13 Viba hyökkää jälleen kolmannelle, kun taustalla laukkaa 8 Taajan Tiina. Tästä häirintyy 4 Resman, menettää metriä, kestää ravilla laukalla 2 Visanteri. Kolmannen puolikkaan väliaika on 32.5 ja nyt laukkaa 1 Männistön Arvo ja 13 Viba siirtyy kärkeen, kun laukalla myöskin 3 Hurja Aapeli. Ja 13 Viba nykäisee samassa 20 metriä kaulaa ravirytmin löytäneeseen numeron 3 Hurja Aapeli. Sen kupelta laukkaa jälleen 1 Männistön Arvo. Loppukauden puolivälissä numeron 13 Viba osalta muut ovat jääneet reilusti. 3 Hurja Aapeli jatkaa kakkosena, mutta perässä Vibaa jo 30 metriä. Hurja Aapelista tulee rakoa parikymmentä metriä seuraavaan, joka on numero 10 Hovingatar. Tämän kupela 1 Männistön Arvo ja edelleen 3-9 Pakkasukko. Maalisuora aukeaa torstai-illan ensimmäisessä lähdössä ja numero 13 Viba johtaa selvästi. 3 Hurja Aapeli yhtä selvästi kakkosena, sitten kamppailua kolmostilasta. Ulkoa tulee 9 Pakkasukko, välissä 1 Männistön Arvo ja Hurja Aapeli hiljentää voimakkaasti. Näin numero 9 Pakkasukko nousee toiseksi ja voiton vie numero 13 Viba.